Joo, sehän on keskiviikko. Aamupäivä. Katsottapa. Vittu, tuohimestari ja lumikki on tuolla. Arvoitkapa, missä minä oon? No jäällä. Tämä on ainakin jäätynyt tästä. Tässähän ei virta ole varmaan samalla lailla kuin tuolla pää. Niin tässä on kuule... Niin tässä on 12 metriä syvyä. Ja sitä kuule äkkiseltä uskoa, että tämä on niin kappea tämmönen liuska. Niin syvyä on tässä syvimmillä. Tuonne männöistä, mutta tota... Tuossa on laituri. Se on laituri vejetty tuonne. Talavis nyt tuonne ylemmäs, mutta... Niin... Tuossa mulla on kottikärrit. Perkele, minä löysin... Vittu, enhän mä sen älynyt, että teillä on kottikärrit. On semmoset löyty, niin tota... Minä ajattelin... Pitäis hommata nyt kaira ja... pilikkivehketin. Minä pilikillä käyn tässä sitten. Haluatteko nähdä, kun käyn pilikillä? Jos haluatte nähdä, niin minä voin kuvata, kun minä olen täällä pilikillä. Tästä sitä ruvetaan, kun ruvetaan pilikkimään. Ahvenia otetta ja... Sitten paistellaan niitä ja kuule... Potut keitellään ja näin pois. Katsotkapa, miten paljon on jäniksen jälkiä siellä. Siellä on ihan helvetisti jäniksen jälkiä. Lähettäpä... Perkilee, lähettäpä... Eikä meidän lähtee jänis etsimään. Minä haluan itse yllättää jäniksen. Se kyllä tällä kelillä lähtee aika äkkiä liveikka, mutta voi päästä lähellekin. Lähellekin voi päästä. Ihan jos on semmonen suvikeli. Kyllä me näkyy yhteen sua. Tuolla, tuolla katokkeen! Katokkeen! Tuolla! Tuolla katokkeen! Katokkeen! Vittu jänis oli saatana! Minä sanoin, että siellä on jänis, perkele! Vittu lähti makku! Perkele! Minnekö se kyrpä meni? Pakko ohmata haulikko tästä, hän on paisti ja vittu! Tietähän se on paistit, kuule. Heti arvasin perkele, kun näin nuo jäljet, niin varma on jänismakkula tiellä. Tässä on se jänismakkula. Siellä on toinen makkupaikka. Kepä tuo. Siinä on makku. Tuossa oli toinen. Tuolla oli tosiaan se ensimmäinen oli tuolla ylempänä. Tässä on tämä särytö. Kansani tuolla voi olla kansan makkula jäniksi. Makkula. Tuossakin mennään tommonen oikee poloku. Jänikset tehnyt polukkeen. Puita vie sisälle tuossa vähän. Sitten tuolla kärrätä, niin tarvii aina kantaa. Sitähän joku sanoi, että ihmetellä, että kun minä työvuotta vielä tehin teillä näitä pihahommia ja puuhommia näin, niin... Onko nyt jollain semmonen kuvitelma, että minä niin näitä hommia tekisin teillä farkut ja nahkotakki vielä, että... Totta kai, jos mulla on lämpimät tienvaatteet, niin minä niitä käytän tielläkin. En minä sitä... Tässä maalla... Tekö perkele, kukaan nyt... Enkä vittu varkussa tiellä ruppaa töitäkin. Kaikki ne ihmiset tii. Kaikki sitä jotkut miettiikin. Oi hyvä isä sen. Minkä takia sulla on työvuotta pian? Olis pihalla, sillä on pihahommia ja puuhommia. No en tiedä. Joo, jätetään kärryt siihen ja lähdetään sisälle.
Niin se on, vaikka kippenekin on, niin sitä pitää vaan hoitaa, että on ihan tuolla sisällä puuta ja näin, että ei sinne auta mitään. Se on varmaan, se on ehkä osa varmaan semmoistakin porukkata, että semmoista pintaliitoporukkata, että ne luulee, että teillä muuallakin vittu ollaan, jossa pyhä varkut ja nahkatakin vielä sun muut vitu motivaatteet vielä hienostella ja tehdään homma. On se uskomatonta. Ja minun järki ei voi tajua sitä saata. Niin mitä minun piti vielä sanoa? Niin sehän minun piti sanoa, että huomenna tullaan sitten jatko-osa yhdelle videolle. Tietylle videolle. Mikä tuossa viime kesänä tuli, vai oliko se syksy? Ihan en muista. Ja nyt ei ole kuitenkaan kysymys, ei ole sitä nyt pitsistä pärekoriimista. Niin siitä videosta en nyt puhu, kun siihen pärekoriimieheen. Kyllä minä sielläkin vielä käyn kyllä. Veikon luona. Mutta tämä on yksi eri video, mihin tullaan jatkoon, ja no se selviää sitten huomenna. Ette varmaan ette arvaa, mihinkä video on. Siihen liittyy muukki kuin minä, että siinä on joku toinen niin osapuoli. Ja sitten tosiaan sitä pärekorimiehestä, niin se kaakkososa, kun minä linkitin, niin se kaakkososa ei toimi mobiililaitteella. Kun YouTube jotenkin rajoittanut, sitä ei pysty mobiililaitteella kaahtamaan. Se on jottu asioita näitä tekijänoikeusjuttuja. Ei se nyt mikään yllätys ole. Se YouTube, sehän rajoittaa joka vitu asioita. Niin se ykkösosa toimi, mutta tietokoneella pystyy kaahtamaan sen kakkososa. Tää on nyt moni kysyä, että miksi ei, niin tietokoneella pystyy kaahtamaan. Tai ei mobiili. Minäkin kännykällä kotiin, niin kännykällä ei toimi, mutta koneella pystyy katsomaan. Eikä tässä tämmöstä pikku touhua ollut tänä päivänä. Vähän jäniksen perässä juoksemista ja sun muuta. Ja tästä sitä jatketaan eteenpäin. Ja niistä tosiaan olisi mukava metästä. Nuorempana tuli ollut paljon metästettyä jänistä. Isällä oli vielä ollut Suomen ajokoirat ja kaikki. Niin oli mukava metästellä kuule. Ja niistä. Ja paljon on. Ja paljon on jäniksiä kyllä ampunut makkuullekin tuolla, niin kuin tänne, niin menin jälkiä pitkin ja noin, niin sillä niin on ilman koirinokki kyllä paakutellut kyttyreitä noin. Moi, katsot Pottukoiran kanavaa, se on tosi hyvä, vaikka mä en tiedä kuka se on.